Moikka vaan kaikki! Mä ajattelin tulla nyt puhua lätkästä. Lätkästä. Itse asiassa siitä, että leijonat voitti meille olympiakultaa. Con los terroristas! Ja siitä, miten ne nyt on pelannut tässä, Suomi on pelannut tässä. No, mutta pääasiassa on se, että mä tulin kiittää leijonia tänne YouTubeen. YouTubeen tulin kiittämään leijonia. Niin ensinnäkin kiitos leijonat. Kiitos. Olympiakulta on ansaittu. Kiitos. Elikkäs joo. Mä en kerännyt katsoa ennen sitä Suomi-YSO-peliä loppuun, mutta mä tiedän, että Suomi voitti sen. Yes. Ja sit nyt perjantaina oli toi Suomi-Ruotsi-peli. Sen Suomi hävisi, kun olin katsoa sitä yhden Ronilla. Niin sen Suomi hävisi 2-1. Apua! Tipun penkiltä. Mä en tiedä, mitä mä puhuisin. Siis kun mun piti tulla vaan tänne puhua sillä, että kiitos leijonat, kun toitte meille sen olympiakullan. Ja tollain, mutta kun tekis mieli puhua nyt kaikkea. No kai mä sit puhun, mitä kuuluu. Mulle kuuluu ihan sen jees hyvää. Ja menen tänään yhden Samin ja jonkun, en tiedä ketä muita siihen tulee. Mennään tonne keskustaan sekoileen. Ja niin. Sitten muuten kiitos. Tilaajia on tullut taas lisää pikkusen, että onks nyt 31. Se on hienoa, kiitos. Ja sain kommentin, että vittu mä repesin, kun sanoit, että en olisi ikin uskonut, että tulee 23 tilaajaa. Niin siis näin nopeassa ja pienessä ajassa. Että kyllä mä siis uskon ihan, että vois tulla vaikka, otan nyt vaan heittämut vaikka vittu 1000 tilaajaa, mutta siis näin nopeassa ajassa niin en olisi uskonut, että tulee vaikka 23 tilaajaa. Että kun viimeksi kun blogasin, niin olisiko tullut 2 kuukaudessa 53 tilaajaa. Niin. Mut joo. Kiitos leijonat nyt. En muuta puheenaihetta sen enempää ja en rupea sekoilemaan tai tuhlaa teidän elämäänne enempää kuin 5 minuuttia. Niin kiitos leijonat. Ja kiitos tilaajille ja tykkääjille. Ja jos tykkäsit, niin paina peukku ylös. Jos et tykännyt, niin paina peukku vaikka sitten alas. Ja saa subata ja miten ikinä teettekään. Ja ei sitten muuta kuin vaan, että moikka moi!